Nyt jumalauta. Näytä. Yes. Yes. Oof. Yes. Koitin olla vähän silleen enemmän oikeastaan itseään. Yep. Yes, boys. Yep. Helppo. No nyt oli. Pysy. Yes. Oh. Nice. Jos yli 80% suorituksesta onnistuu, niin sillä ei puske tarpeeksi lujaa. Boy. Yeah. Yes. Hyvä. Aika kun heiluu. Canadian vegan beast. Oh, and he fixed it. Nice. Two. Yes. Kova. Tämä on kyllä vaikea, koska tuo suunta lähtee niin tuonne. Yep. Niin.
hiputtautunut. No. Niin ja tietenkin tigaus aina loppuu vai mitä? Se niinku nytkin on kuolee vähän soi, mutta tossa kuolee paljon soi. Jep. Ihan ihan. Yes. Siis täytyy vaan jarruttaa. En mä kyllä. Mä oisin halunnut pudottaa tossa silleen. Niinku et pudottaa suoraan. Molemmat jalat. Molemmat kädet. Molemmat kädet. Kato. Kyllä. Mitä? Siinä oli. Jep. Jos valmis mennä. Yeah. Oh, he stepped. Good job. Damn, boy. Yep. Ylös, ylös, ylös. Yep. Nice. Yep.